No mitä siellä vermiryhmässä sitten tehdään, kun me on saatu semmoinen kasattua? Siellä keskustellaan näistä käytänteistä ja käytännön asioista, mitä kukin on kohdannut työssään. Mitä se verme on? Se on vertaisryhmämentorointi. Eli siis se ei ole yksilömentorointi, mutta se on ryhmämentorointi. Ja se on vertaismentorointi, koska tarkoitus on, että vertaiset ovat toistensa kanssa kulkijoita. Miksi tällainen tilaisuus on järjestetty? Tällä on kahtalainen tarkoitus. Ensinnäkin halutaan lisätä tietoa ihmisille, jotka eivät oikein tiedä, mitä on vermekoulutus. Toiseksi halutaan tukea jo koulutettuja ja mentorina toimivia henkilöitä ja niitä, jotka ovat tähän toimintaan tulossa mukaan. Miksi tällainen mentorointi on mielestäsi tärkeää? No mä ajattelen sillä tavalla, että sitä mentoroinnista saa sekä se mentorina toimiva tai toimija ja sitten myöskin ne mentoriryhmän jäsenet. Että siellä pystytään jakamaan yhdessä luottamuksellisesti niin kuin opetukseen liittyviä asioita ja sitten myöskin siihen omaan ammatilliseen kasvuun liittyviä asioita. Ja yhdessä ryhmässä pohtien niin kuin saavutetaan ehkä enemmän semmoisia tuloksia ja uusia näkökulmia kuin se, että jokainen miettisi niitä asioita itsekseen. Tässä mentoroinnissa näen sen tasavertaisuuden ja sen toisen tuen, eli tuetaan toinen toisiamme, niin sen näen siinä semmoisena tärkeänä asiana. Tämmöinen vuorovaikutus yli ikärajojen ja monien muiden rajojen. Toinen toistamme tukien. Se palaute, mitä tulee sekä verme-mentoreilta että niissä ryhmissä olijoilta, että esimiehiltä, että tämä on se vastaus, mitä he on niin kuin, siihen kysymykseen, mikä heillä on ollut pitkä aikaa mielessään. Miten samanaikaisesti tukee työhyvinvointia, tuottaa paikkoja, missä voi jakaa, oppia, keskustella, hengähtää. Sille on tarve eri tasoilta ja ihmisillä on hyvät kokemukset siitä. Miksi tällainen mentorointi on mielestäsi tärkeää? Minusta se on tärkeää uudelle opettajalle, että joku olisi hänellä kaverina auttamassa häntä opettajan työn alkuun. Vanhemmalle opettajalle se on hyvä ja tarpeellinen, koska tulee niitä uusia ajatuksia, näkökulmia, keskusteluja ja niin kuin huomaa, että minkälaiset asiat opettajan työssä ovat tärkeitä ja mihin itsekin pitäisi aina niin kuin keskittyä siinä opetustyössä. Oppimalla kokemuksistaan ja kollegoiden kokemuksista. Kokemuksia tulee sanoittaa, tiedostaa ja reflektoida, jotta niistä voisi oppia. Keskusteluja voi käydä vertaismentorin ryhmässä. Se, miltä työssä tuntuu, on yksilölle yhtä tärkeää kuin työn tietoperäinen sisältö. On pyrittävä analysoimaan valituksen takana olevia ilmiöitä ja lähestymään asioita siltä tasolta. Ryhmässä keskustelut ovat luottamuksellisia ja kollegoiden kokemuksia ja tuntemuksia ei saa vähätellä. Osallistujat ovat dialogisuhteessa toisiinsa, kokemuksia jakamalla voittaa. Tämä oli tämä loppulause.